No niin, Musa Ilveskissat. Peli on päättynyt. Musan voittolukemin 4-1. Haastattelussa keskikenttäpelaaja Eero Lehtinen. Eero, ensimmäiset tunnelmat pelin jälkeen. No kyllähän tää ihan hyvät tuntuu tällä lauantai-illalla. Tai no, päivällä tehdään vähän pelailemaan ja voitolla yöhön. Hyvä peli kaikin puolin. Puolustettiin joukkojen, hyökättiin joukkojen. Vähän päästäisiin toisen puolen alussa kenttä pitkäksi ja väsyttiin vähän siinä ja vastustaja pääsi pyörittämään, mutta sitten päästiin lopussa aika helppoihin tilanteeseen, pistettiin pallot maaliin ja voittiin peli. Niin, miltä se tuntui tuossa ensimmäisen puolen jälkeen, kun teillä selvästi paremmat maalipaikat olivat olleet ja peli silti tasoissa? Totta kai se on vähän turhauttaa, mutta siinä on ainakin semmoinen fiilis, että paikkoja, niin kyllä se sitten joskus uppoaa. Jos 10 pistetään, niin 10 paikkaa annetaan, niin yksi menee. Tuossa katsomossa kuului sinun kikkailusi jälkeen junnujen puhetta, että kukas toi numero 9 on. Katsoivat siitä sitten ottelulehtisestä. Eerohan se. Miltä tuntuu olla nyt junnujen uusi idoli? No, kyllähän tuossa kentää muutama parempikin idolipoikainen olisi sitä. Kattelee vähän lisää pelejä, niin eiköhän niitä epäonnistumisiakin mahtu tulla. Okei, kiitoksia Eero. Kiitos.